Mä oon masentanut tässä tämän päivän ajan. Kato eilen emerituspiispa Ville Riekkisen haastattelua Ylen Prime Timeissa itse asiassa kuultuna, jossa pääsiäisen kunniaksi piispa sanoi Yleisradion lähetyksessä näin. Ja se näkyy siinäkin esimerkiksi Paavalilla, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista, niin hän ei jatka. Meidätkin tullaan kerran herättämään, vaan hän jatkaa, niin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Eli pääsiäisevankeliumi merkitsee meille uuden itsetietoisuuden syntyä. Halutaan olla Jeesuksen seuraajia ja Jeesus itse, kun hän oli kuulijainen Jumalan tahdolle hamaan ristin kuolemaan asti, niin Jumala otti hänet tykönsä sitten tuossa ylösnousemuksessa, joka on metaforinen, vertauskuvallinen sanonta tälle ihmeelle, joka silloin tapahtui. Ja jos me ajattelemme, että mikä pääsiäissanoman tarkoitus on? Se on uskoa kirkon julistuksessa läsnä olevaan Kristukseen. Hän on täällä kanssamme tänäänkin. Ja missä tämä tapahtuu, missä koetaan, että Jeesus on läsnä ja hän puhuu, siis että me pystymme päättelemään, että mitä hän mahtaisi tässä tilanteessa sanoa. Niin siinä tilanteessa kaikki arvailut ylösnouseen olomuodosta ja tyhjistä haudoista ja muista tällaisista kertomuksista, joita pääsiäiseen liitetään, ne tulevat toissijaiseksi. Ja tuo Jeesus ja hänen asiansa, se on se tärkeä asia. Ylösnousemus. Näin elehti piispa Riekkinen. Piispa Riekkinen vetosi tuossa apostoli Paavaliin. Ja niinpä vetoan minäkin apostoli Paavali, ensimmäinen kirja korintolaisille luku 15, jakeesta 12. Jos kerran julistetaan, että Kristus on herätetty kuolleista, kuinka jotkut teistä voivat sanoa, ettei kuolleiden ylösnousemusta ole? Jos ei ole kuolleiden ylösnousemusta, ei Kristustakaan ole herätetty kuolleista. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa puhetta, turhaa myös teidän uskonne. Silloin nähdään, että olemme antaneet Jumalasta väärän todistuksen, kun olemme väittäneet hänen herättäneen Kristuksen kuolleista, mitä hän siis ei ole tehnyt, jos kerran kuolleita ei herätetä. Ellei kuolleita herätetä, ei Kristustakaan ole herätetty. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, teidän uskonne on pohjaa vailla, ja te olette yhä syntienne vallassa. Ja silloin nekin, jotka ovat nukkuneet pois Kristukseen uskoen, ovat joutuneet perikatoon. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi, olemme säälittävimpiä kaikista ihmisistä. Mutta nyt Kristus on herätetty kuolleista esikoisina niiden joukosta, jotka ovat kuolleet. Pastorina ja tunnustavana kristittynä mä ymmärrän sen, että meillä on erilaisia käsityksiä kasteesta. Meillä on erilaisia käsityksiä pappeudesta, erilaisia käsityksiä avioliitosta, erilaisia käsityksiä siitä, mitä kaikkea Kristuksen seuraaminen moraali- ja etiikka-alueella tarkoittaa. Mutta meillä on kirkko, jossa on erilaisia käsityksiä siitä, mitä tarkoittaa, että Kristus on ylösnoussut. Ja se ei ole mahdollista kristillisessä kirkossa. Kristus on ylösnoussut, on koko kristillisen julistuksen pohja. Ei ole mitään muuta pohjaa, jonka perusteella voidaan julistaa kristillistä julistusta. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa puhetta, turhaa myös teidän uskonne, sanoo apostoli Paavali.